niin, morjens! Hei, tervetuloa tämmöiseen erikoislaatuiseen unboxaukseen. Se oli nimittäin niin kävi viime jaksossa, kun Apassi teki Apassilan haasteohjelmaa, arvosteli Kung Fu Warsista nää filmit, niin tehtiin sillä, että mä toinkin tämmöisen satana haasteen pöytä, että vittu, siinä on satana laatikollinen filmejä taas, mitä on tullut sieltä rakkaalta katsojalta, joka mä en nyt huomannut kysyä, että saako nimeä sanoa, mutta ei sillä ole väliä. Mutta tärkeintä on se, että siellä on katsoja, joka oikeasti haluaa antaa tämmöisiä niin kuin valtavia laatikoita sieltä. Tällä kanavalla unboxataan sitä, mutta tää on sitten taas semmonen laatikko, että mä sitten halusin Apassilta apua tämmöseen. Ja katsotaan nyt sitten nämä filmit, mitä täällä on, ja sit, jos täältä löytyy Apassille joku haasteleffa, niin mennään sillä, mutta niinku... Eikö se mennyt vielä sillä, että mä sain pitää sen? Saat pitää, joo, saat pitää, ja se tulee mielenkiintoista. Ja hei, sinä siellä katsomossa, niin jos sä näet jotain kiinnostavaa täällä, niin pistä siihen kommenttikenttään sitten, että okei, tämän sinun ehdottomasti pitää pistää niin kuin seuraavaan arvontaan sitten. Niin katsotaan, jos siellä saa jokut niin kuin huomattavan paljon kommentteja, niin, tota noin, niin pistetään niitä sitten välittömästi seuraavaan live-lähetyksen arvontaan. Mutta eiköhän me mennä se pidemmittä puhetta tähän hommaan. Oi, no niin, otahan sinä sieltä. Vieraan kunnialla, ota ensimmäinen. Älä katso, pistä vaan käsi sinne ja pois sieltä jotain. Mä teen saman asian. VHS-kotsilla. Joo, ja pikkukoppanen vielä. Mä väitän, että sä et varmaan saa 50 senttiä. Ei varmaan, ei mitään saa kyllä tommosesta. Että, mutta, ja siis elokuvahan on helvetin paska. Joo, Ronald Emmerichin. Eli tää... Käytinkö me kattoon elokuvissa toi silloin aikana? Kyllä, joka oli ihan valtava pettymys sitten. Ja sitten toi niin kuin Ronald Emmerich, eli tää Independence Day-elokuvan ohjaaja. Mä en edes halua tästä sen kummemmin esiin, joten siirretään seuraavaan. Meillä on sen verran kamaa, ettei nyt jäädä jaarittelemaan. Mulla on tämmönen kuin Reservation Road. En tiedä tästä elokuvasta mitään, mutta hyvät näyttelijät näyttää olevan Joaquin Phoenix ja Mark Ruffalo ja Jennifer Connelly ja Mira Sorvino. Tää on joku thrillerifilmi vuodelta... Mä oon nähnyt. Ootko nähnyt? Oon. Muistatko mä oon nähnyt joskus telkkarissa. Joo, tässä on muistakseni joku kilu kuolee tai jotain muuta vastaavaa tai katoo. Eli mun mielestä ihan ok, mutta nämä on näitä. Nämä just tämmöisiä niin kuin hyvän päivän Netflix-filmejä. Katsotaan nyt jotain. No, se on ihan ok. Niin. Okei, seuraava. Nyt. No niin, mitä sulla tulee? Roger Coleman Dead Sport! Oi vittu! Tämä otan vasten! Tämä on yksi ehdokas nyt. Mä laitan tämän sivuun, mä valitsen sitten... Kato, kun tässä on kuitenkin tarkoitus, että vähän useampi leffa katoa meikäläisen niin. Kohtaa haastaa. Tämä menee nyt ekaksi. Tämä ei sanonut mulle yhtään mitään. Siis mulla on toi, löytyy itse asiassa muuten varmaan VHS-säkin kyllä. Joo, sieltä löytyy VHS heti tosta vähän ylempää. Ei saatana. Oi. Siis tässä on niinku maailman paras niinku ehkä tausta juonu, että siis niinku... No niin. Nythän tää lähti. Nyt voi perkele. Mä olin ihan varma, että ei löydy mitään, mutta tää nyt tulee varmasti mulle haasteeseen. Tää numero 1. Siinä lukee, että siis se sijoittuu vuoteen 3000 neutronisotien jälkeen. Hei, mä sain Zombielandin. Kaikki on nähnyt tämän. Mä tiedän, että niin kuin osa jengistä tykkää tästä, mutta siis mä en voi sietää tätä. Mun mielestä niin kuin Shaun of the Dead on vitusti parempi, jos puhutaan noista zombia komedioista. Joo, siis mun mielestä tämä on jotenkin... Siis mä tykkään Bill Murray -kameosta ja mä tykkään Woody Harrelsonista, mutta jotenkin tämä pääosa esittää tämä Jesse Eisenberg. Joo. Jotenkin niin vitu ärsyttävä tyyppi ja se huumori on vähän semmoista... Eikö se vähän sitä niin kuin opiskelijahuumori? Mutta se on hyvä näyttelijä, mutta se jotenkin se ei sovi alkuunkaan tällaisiin elokuviin. Niin. Niin ja siis niin kuin, joo... En mä tiedä, en mä ainakaan. Joo, en välitä. Seuraava. Mulla on tää. Duke. Teräsnyrkki. Mulla löytyy tää ihan sama VHS, joten omaksi. Tästäkään et vittu, tää löytyy varmaan joka toisesta VHS. Eikö tuota Kirppikseltä, jossa vähänkin elokuvia myydään. Hei, mutta ei käsitellä sitä. Mä en oo kuullutkaan tämmöstä elokuvia. Tää on Dragonlance. Eli tämähän on se roolipeli, on tää Dragonlance. Tää on ilmeisesti animaatioelokuvia, missä näyttelee Kiefer Sutherland ja Lucy Lawless ja Michael Rosenbaum. Tää on joku lastenfilmi ilmeisesti. 11K11. Niin. Joo, mutta siis sen mä tiedän, että Dragonlance on se roolipeli. Ja ilmeisesti se on tietokoneellakin se peli, mutta tästä elokuvasta en ole koskaan kuullutkaan. Mennään eteenpäin. Mun vuoro seuraavaksi. Mulla on kova. Oi! Tulinen mies. Sä käyvät sieltä pohjalta VHS, ei se mitään.
näytä sinne katsomoon. Tulinen miekka. Tulinen miekka, se on. En ole nähnyt. Kaksi puoli tuntia, eli tämä on joku ilmeisesti joku eeppinen elokuva olevina. Se näyttää olevan tuota Video Expressin julkaisema tätä Raitakantista. Että mä en edes kai mulla toi on, mutta täytyy katsoa. Ei varmaan semmoinen mikään kauhean haluttu. Tässä lukee vaan, että suuri seikkailu elokuva. Ja 2,5 tuntia mä ajattelin vaan, että niinku, että jos sä meinat jotain kalkkunaa esimerkiksi tehdä, niin ei ne voi olla yli 2 tuntisia millään. Siis eli tää täytyy olla varmaan semmoinen hyvän elokuvan yrittelemä. Oikeesti hyvä elokuva. Mutta mulla on kova. Uijuju, Slytherin, Michael Rooker näyttelee siinä ja tota noin, niin kasa muitakin. Ja siis, tää on hyvä. Tää on oikeesti hyvä. Tämähän on ohjannut Guardian of Galaxy. James Gunn. James Gunn, mutta niin kuin, mun mielestä tää on ehkä sen paras filmi. On. Joo. Eli tämähän on tämmönen splatter-komedia, vähän niin kuin Night of the Creepsin remake. Että siellä tulee niitä Slither-olioita tulee avaruudesta ja sitten ne valtaa ihmisten päätä. Tässä on helvetisen gore ja hauskaa, hassuja huumorikohtauksia. Tykkään ihan sikana. Toi on semmonen unohdettu semmonen leffa, mikä pitäisi niinku, pitäis saada vähän niinku enemmän niinku huomioon. Kyllä. Oma, samaa mieltä ja jos tosta joskus tulisi Blu-ray, niin kyllä varmaan olisi. Sulta varmaan löytyy tää. Joo. No niin, mennään eteenpäin. Seuraava. Vittu. Pitch Lab. Mä oon tämän kerran nähnyt ja mä olin vähän sitä mieltä, että tää ei oo mun genre ollenkaan tää juttu. Tää on vähän liian niinku tekemällä tehty ja se ei oo mun juttu. Ootko sä nähnyt tämän? Mä en muista. Kuule, siis mä luulen, että mä oon nähnyt sen. Siis olikohan toi niinku joskus Cinemadromassa joku näytös? Saattaa ehkä olla, tai sit mä sekoitan täysin johonkin. Joo. Mutta jos se ei ole ollut Cinemadromassa, sit mä en ole todellakaan nähnyt sitä. Joo, mutta ei oikeesti. Mä en näistä jutuista välitä. Tykkäjät tykkää ja vihaajat vihaa. Minä olen niitä vihaajia. Spring, hirviöelokuva, jolla on lonkeroinen lisäksi sydän ja sielu. No siinä onkin varsinainen markkinapuhe. Tämä on Night Visionsin julkaisema filmi. Aaron Moorhead ohjannut XYZ Films tuotantoa. USA 2014, eli aika uusi filmi. Tai no 7 vuotta vaan. Ei sano mulle mitään. Ei sano mullekaan mitään. En ole kuullut kyllä niin kuin ikinä. Kato se. Mä voin katsoa. Otaks mä nyt sitten? No, se on toinen sitten. No niin, pistä sinne kuule. 101. Okei, mä otan tämän. Tää on mun aste numero 2. Joo. Eteenpäin. Jees. Crazy in Love. Jos Harnett. Voi vittu. Nää on just näitä. Saatana, näitä tuli ihan vitusti silloin 2000-luvun alussa. Tiedätkö, just näitä vittu 10 syytä vittu. Tai vittu sano tahdon tai joku vittu. Siis näitä helvetin rakkauselokuvia. Ei saatana. Vittuun. Hei, amerikaksi psyko. Ihan ok. Lukekaa kirja. Lukekaa, se on paljon parempi, mutta tässähän on tämä Egmont-filmin DVD. Eli se tässä on oikein K16 harvinainen. Joo, se voi olla aikamoinen. Mutta löytyi Blu-ray jo. Ja, no siis leffa on sillain... omalla tavallaan ihan hyvä kyllä, mutta... Mutta kun tuossa on ongelmana se, että se kirja on ja aivan käsittämättömän upea. Niin. Ja, siis, ja sitten kun sä katot sen leffan, niin jotenkin se leffa on niin pliisu siihen kirjaan nähden. Ja ei siinä mitään, mutta tää oli ensimmäinen... kuka sitä näyttelijä nyt oli? Siis toi Christian Bale. Christian Balein tämmönen ensimmäinen niin, vähän isompi rooli. Niin mun mielestä, joo. Siis semmonen, niin missä se, mä ainakin muistan, että se oli ekaa kertaa. Mutta joo, se on ihan jees, jos et ole nähnyt, niin kannattaa ehkä... Yes. Plague Town. Ei kyllä saanut mitään. Ei, 2000... Tää on taas näitä. No. David Gregoryn ohjaama. Ihan tuttu kansi kyllä, mutta... Mutta kun tää on näitä Dark Labelin, niin näistäkin vittu, mitä... Jokainen Dark Labelin leffatyyli, mitä on nähnyt, ihan paska. Ihan paska. niin kuin... Se on mun mielestä se Storm Warning, mikä oli australinen filmi. Se oli noista niin kuin sellainen ihan katsottava kohta. Joo, ei. No, mutta en mä kyllä tätä ota tuohon. Entäs tämä? Serranon perhe. Oi, vittu, espanjalaista, mitäs tää... Eikö tästä espanjalainen saippua opera, vittu? Täällä on 13 jaksoa, vittu, Serranon perhe. Joo, voi. Pistetään vittu sinne apassille haasteeseen. Joo, ei. Vittuus siitä. Mitä vittua? Viime jäsen. Tämä on hyvä leffa. Joo, hei, se on toi Kevin Smith. Kevin Smithin Red State, eli tää on vähän semmonen tää uskonlahkoleffa. Blu-rayinen jossain tuolla. Tää on kyllä vittu, tää oli kyllä semmonen positiivinen yllätys. Mulla löytyy muuten itse ihan sama Blu-ray ja todella positiivinen yllätys. Ja mä olin niinku...
Kevin Smith on muutenkin silleen, että se kyllä välillä yllättää. Välillä se tekee oikeasti ihan niin, paskaa. Ja sanoa, sitten... Toi on tosi epätavallinen Kevin joo. Smith-filmi. Että toi ei ole mikään niin sellainen huumorifilmi. Ei. Ja yhtäkkiä se vaan niin. Tykkään ja ehdottomasti suosittelen, mutta nähty on, ja joten Apassilla asiaa, Apassilla haaste ei tuu. En ole ikinä nähnyt Dungeons and Dragons, mutta Uwe Bollin filmi ja kuulemma ihan vitun paska. Vai oliks tää Uwe Boll? Ei oo. Gary Lovely. Miten mä muistan? Olis Uwe Bolli tehnyt sitten jonkun toisen vastaavan filmin tai jotain? En mä tiedä. Mutta niin kuin Dungeons and Dragons, The Book of Wild Darkness. Juu, ei sano mitään. Varmaan hirveä. Oon nähnyt joskus ihan paska. Hirveetä paska. Great Balls of Fire. Eli maailman kuuluisammasta pedofiilista, eli tästä Jerry Lee Lewisista kertoo joku. Mä ihmettelen, mitä? No... Eikö se ole vähän pedofiliaa, jos sä vittu menet naimisiin 12-vuotiaan no vittu likan kanssa? Se on näköjään muoveissa vielä. Joo, se on muoveissa ja tää on muuten K3. Aika hyvä. Siis oikeesti, niin jos puhutaan rockerollin esi-isästä, niin tää on niin kuin kertoo Jerry Lee Lewisista ja sitten Dennis Quaid esittää sitä. Mä vaan, kuten mä sanoin, tää etelävaltiomeininki on... Vittu kun mennään, ei tää niinku eroa millään tavalla tosta. Vitu, sanon suoraan saatana pedarimeininkiä. Että tota. Joo. Mutta leffa oli musta ihan ok. Vähän keskityttiin liikaakin vähän hänen päihdekäyttöön sun muuta, mutta kuitenkin. Tässä on mulla 300 leffa. Jack Snyder. Niin, Jack Snyderin se läpimurtofilmi. Tää oli silloin tosi hyvä, joo. Kun tää tuli. Niin kuin se oli wow. Mutta nyt tää on niinku näet kuvalliset... Aika mennyt vitusti niin, ohi. Joo, siis viimeksi mä katsoin Blu-rayta, tästäkin on varmaan 10 vuotta, niin mä olin sieltä, ei vittu, tää on vähän naurettava. Niin sama ongelma, tiiäksä, mikä oli tää... Sanon nyt tää sarjakuvaan perustuva. Siis tää toinen. Missä siis sama juttu. Se on menettänyt kans niinku tehoa tosi joo. paljon. Vaikka ne oli tosi hieno se on tullut. Mutta niinku nyt niinku en edes viitti kattoa niin. Tää on niinku niin jotenkin. Mä en tiedä mikä siinä onko on. Onko se jatkoosa näin? Oo ihan vitun perseestä niinku. Siis se oli siis näin vielä elokuvissa varmaan aika niinku siis vittu isoimpia pettymyksiä. Mä en edes tiedä. Siis se siinä ei se on mitään vikaa, mutta se on niinku niin samanlainen kuin se ykkönen että niin. Mutta joo, 300, niin joo, varmaan niin kuin, ehkä se on mielenkiintoinen, tiedätkö sä, kuriositeetti yhdeltä aikakaudelta sitten tämä. Kyllä. This is Sparta! Aha. Dark Knight Rises, antaa olla. Joo, se on varmaan aika tiedetty. Hei, mulla on 2 vaaleanpunaista panteria ja toinen on muoveissa vielä. Ootko sä ikinä, Anders? Kyllä mä oon nähnyt ne kaikki. Mä en oo varmaan ikinä nähnyt yhtäkään vaaleanpunaista panteria. Mitä vittua? En mä muista. Ihan saatanaan hyviä. En muista katsoa. Siis ne on mun mielestä niinku esiosia noille Naked Gunneille. Okay. Siis ne on aivan käsittämättömän upeita. Vittu, niissä on ihan samanlainen meininki. Ihan semmonen kunnon kohellus. Onko sä sitä mieltä, mun pitäis katsella? Kyllä mä oon niinku, että tässä tulis Villellä haaste. Mitäs siellä katsojat sanoo? Pistetään tohon syrjään. Pistetään kommenttia. Joo. Jatketaan me sitten. Jaha, Stanley Kubrickin avaruusseikkailu 2001. No, mitä me voidaan sanoa, käytiin leffassa kattoon, sinä mä ja Aatto. Siis niin se oli se 60-vuotis näytös vai mikä joo. se oli? Joo. Ei vittu. Siis vittu, no siis... Ihan kevyet 5 tähteä, ihan helposti, suosittelen ihan vitusti. Mun mielestä yksi parhaimmista science fiction elokuvista nyt ei ikinä tehty, varmaan ylipäänsä parhaita elokuvista, mitä ikinä on niin. tehty. Ihan vitun kova. Ja sitä on syytetty siis siitä, että niinku, okei, se ei keskity paljon ihmishahmoja, mutta ei tarvi. Se kertoo vittu eeppisistä, niin. se kertoo eeppisistä asioista, tiiäksä. Kyllä. Ei sen tarvi niinku... Vittu, sen ei tarvi soittaa niinku vittu Interstellarissa se, että joo hei, mulla on teillä kauhean ikävä täältä avaruudesta. Miks sä lähit iske? Miks sä lähit? Joo. Ei vittu, ei. Vittu. Siis tää on ihan... Täydellistä. Mutta meiltä löytyy jo niin vitusti parempalla laatuisellakin. Todellakin. Hei, tämmönen ei sano mulle mitään. Dawn of the Dragon Slayer. Tää ilmeisesti, joka lahjoitti mulle, niin tykkää näistä Dragon... Onko se mitään makuunin poistolle? Joo, itse asiassa suuri osa näistä on ollut kyllä makuunin tai näitä. Niin, onko tää tätä samaa Dungeons and Dragons-sarjaa? Siinä oli Apassille haastetta vähän Dragonsia. Otetaan nyt tää Z-Z-top pois alta. Eli tää on ilmeisesti tässä... joo, tässä on kaikki Z-Z-topin nää ehkä nää kuuluisammat videot. Kimmy or your loving, Sharp Dressed Man Legs. Mikä on sun mielestä Z-Z-Topin paras biisi? Rough Boy.
Se on kova. Se on kyllä hyvä. Mä olisin sanonut, että Viva Las Vegas. Sehän on kova. Sehän on niin, se on Elvis. Mut siis oikeesti Rough Boy on vitun kova. I'm a rough boy. Se on se hidas. Joo. Joo, hyvä. Hyvä, mutta no. No ei nyt varmaan. Itse asiassa hei, Jetsetopin basistille. Hänhän menehty tässä. Niin, joo, vähän aikaa sitten. Ihan just. Alright, hei, mä löydin tätä Amityville Horrorin. Tää ei oo makuuni poista. Tää on itse asiassa aika hyvä julkaisu. Tää on kahden levyn julkaisu. Mulla muuten ei oo tätä filmiä niinku mitään, mutta eikä tämmönen elokuva, mutta siis tää on ihan hyvä. Joo. Ja tää on siis sillä, kyllä mä katson, mutta jaksan mä katsoa uudestaan tätä. Niin, on se kyllä laittamatta. Joo. Ehkä on, vähän on, film. Nähty on. Hyvät näyttelijät kyllä on ja hyvin tehty filmi, mutta niinku siis jos et ole nähnyt, niin ilman muuta kannattaa katsella kyllä. Joo. Sitten löytyy tästä näin, meikäläinen löytyy sitten Stanley Kubrickin tämmönen kolmen paketti, missä oli tää Kunnianpolut, sitten Tappo ja sitten vielä Tohtori Outolempi. Tää on muuten vittu, etenkin nää sliparit on hienoja julkaisuja. Oliko sulla noita, tiedätkö? Mulla on toi Stanley Kubrickin boksi, mutta näitä ei kyllä taida isoa. Mulla on tää Paths of Glory, mutta Tappoa mulla ei taida olla kyllä. Joo. Vittu, kyllä hienon näköisiä. Joo, siellä niin taas lahjoittajalle niin kuin, että vau. Mutta mä en haasteena näitä ota, joo, koska niin, nämä on Kubrickia, niin, ja sitten se on Kubrick. Niin. Ja toi tuli just 4K-versiona. Tää on kyllä ihan vitun loistava, tää on kyllä näyttävä. Hei, mulla on lisää Amityvilleen. Nää on näitä low quality jatko-osia sitten, että niinku. Tää on itse asiassa näissä on oma meininkinsä, tuossa tuli justi Arrow. Tai toi Vinegar-syndromelta toi boksi, missä oli nämä kaikki, niin kaikki nämä, katsoin nämä jatko-osat, niin mutta ja vittu, mä mun mielestä keräsin nämä kaikki näillä suomalaisina versioinakin, mutta en voi muistaa, ja mä en vittu millään muista, mikä se näistä oli tämä Amityville kurssi, koska nämä on niin menee sekaisin kyllä. Jo. Niin saatanasti noita Amityville. Ja joo, en tiedä siitä mitään. No niin. Vittu. Redcliffe. Onko mä nyt ihan onko se John Woo? Onko se John Woo? Oh, siis John Woo. Onko se ikinä katsoa? Eikö sä ole Joe Yun-Fattikin? Oh. John Tony Leong ja John Yun-Fattik. Mutta tää on ilmeisesti näitä keskiajan. Ja mä kattelen tätä aika vitun eeppinen leffa ja 2 tuntia 21 minuuttia. Ei tää oikein sovi tohon Apassille haasteohjelmaan. Niin. Mutta mä voisin sinänsä kyllä tän ottaa ja katsoa sen silleen niinku. Ja muuten vaan. Niin, koska tässä on John Woosta kuitenkin kysymys. No vittu, Event Horizon. Ai joo, kaikki nähty. Event Horizon. Siinä on pitu hyvä leppä. Siinä on hyvä, ihan hyvä. Harmi, että sitä ei koskaan tullut Suomessa elokuviin. Koska siis se olisi niin. Tulihan. Ei tullut. Mä sekoitan sen siihen. Se Spere. Joo. Mutta joo, tää oli kova silloin, kun se aikanaan tuli. Ja niin on vieläkin ihan hyviä visioita, vähän niin kuin Hellraiserin avaruudessa sitten. Että tämä on ilmeisesti jotain näitä ihan alkuaikoinen DVD:tä. Tässä on tämmöinen niin kuin englanninkieliset kannet, lyöty vaan toi tarra tuohon päälle. Kyllä on vitu hyvä leffa. Kyllä niin kuin, mulla löytyy sen Blu-rayna. Että joo, mulla kans. Okei. Okay. Wow. Tämä on tämä. Tämä riehakas ryöstö, siis Italian job. Joo, siis tämä ihan alkuperäinen Italian jobbi. Ja mun mielestä vitu hyvä. Tämä on se Michael Caine, missä näillä mineillä ne ryöstää vähän. Ryöstää muistaakseni, oliko se rahakuljetusauto tai jotain. Mitä mä en ole ikinä katsonut sitä. Joo. Mutta tämä on kuitenkin tämähän on uudestaan tehty, missä sitten Mark Wahlberg näytteli. Tai se on John Singletonin ohjaama vielä. Eikö se ollut Jason Statham? Ei. Ei. Siinä on toi Mark Wahlberg. Okay. Ja sitten Charlize Theron. Mm. Tästä pitäisi tulla ilman muuta remake Delta Force, Chuck Norris ja Lee Marvin elokuvassa. Vittu, tää on varmaan eniten nähty Chuckia. Joo, tää on itse aika loistava kyllä. Tää on tää Future-filmin paskajulkis, tää on täyskuva julkaista. Joo, ja sitten sinähän näytteli toi Robert Forsterin näyttelijä. Joo, näyttelee sitten arabiterroristi. My name is Abdul Rafai. Mikä se oli se In My Dreams? In My Dreams I go to the White House and blow it all down! Tiesitkö, shut up, you capitalistic pig! Tiesitkö, että alun perin Bronsonin piti olla tässä? Okay. Joo. Voi vittu, mutta sehän olisi ollut tuonut vähän eri. Niillä oli vähän ongelmia silloin, tiedätkö, että kun siis Norris ja Bronson nokitti, että kuka on niin kuin talon kovin jätkä, tiedätkö, ja Cannon Group, niin ei ne voinut niin kuin olla sillä tavalla, että okay, ei mua kiinnosta, en mä niin kuin halua jäädä tämän varjoon sitten. No niin, tässä.
sieltä sitten. Eden Lake. Oon mä nähnyt tämänkin joskus. Tää taitaa olla se... Joku, joo. Joo, eikö se oo se... Onks se se australialainen joo. Filmi kanssa? Joo, taitaa olla. Niin. No tää on siis... Muistakseni oli joku just, että ne just pyörii jossain mettässä ja siellä on joku muna ja perässä. Mettäkauhua. Niin. En mä tiedä, onks tää niinku... Aika keskinkertainen. Mutta jos se kertoo aika paljon, kun ei muista. Niin, siis se, sepä just. Mm. Ja se vaivaa aika usein monta nykyajan elokuva. Orson Welles, Macbeth-filmi, tää on VHS. En oo ikinä nähnyt tätä. Onko tää varmaan jostain 30-luvulta tai 40-luvulta? No ei varmaan, 40-luvulta varmaan ainakin. 48, joo. No, mitäs tästä sanois? Että Dan O'Herlihy näyttelee, eli siis tää Old Man Robocopista näyttelee tässä ilmeisesti Macbethia tai jotain. Roddy McDowall näyttelee, mutta... Shakespeare, niin ei tää jätkä... Mulla yleensä niin tulee jotain tollasia yhtä, niin mä oon niin ihan oikeesti, mä oon aina varpailla ja sitten mä yritän mahdollisimman pitkään vältellä sitä. Sitten, jos joku muu haluaa sen katsoa, niin vittu siinä on katsoa. Wow. Noniin, Shogun Assassin. Mulla puuttuu tää. Mä en tiedä, mä oon myynyt tän pois, mä otan tän itse. Okay. Another Worldin julkaisema Suomi-versio. Mulla löytyy se Lone Wolf and the Cub, eli siis se sama Blu-ray kuin sulla. Ja ihan vitu hyvä julkaisu. Joo. Ja tämähän on sitten tämä, missä on niinku kasattu ekasta kahdesta osasta on kasattu. Joo, kyllä. Siis hyvin mun mielestä editoitu ja se on niinku ihan oma elokuvansa. On vitun loistava sellainen. Yksi parhaita samurai-elokuvia, kyllä. Vaikka tämä ei niinku erikseen silleen... Voisi sanoa, että niinku, ja siis mutta... tää oli niitä muista, kun silloin kun aloittiin vähän niinku videoharrastusta, niin se oli niitä legendaa. Se oli aina se Shogun Assassin. Niin vittu katsotaan Shogun Assassin, ai vittu kun on kova, niinku vittu lentää verta niinku niin vitusti. Niin. Ja sitten tota no niin. Ja VHS ne yritettiin löytää, se oli niin. Semmonen niinku graalin malja. Niin, siihen, niin. Sitä se oli... ei löytynyt silloin, mutta tietysti löytyi. Pelikaani mies. Näyttää joltain nuorisoelokuvalta ja tää on suomalainen elokuva 2004 vuodelta, 84 minuuttia. Joo. Katos tätä. Otappas siitä sitten, otappas haltuun tää tämmönen pelikaani mies sitten. Ei, en ota. Mä luulen, että se ei ole mun juttu. Muutenkin semmonen Suomi, niin kuin pikkukoppainen VHS, niin jätkälle tuotu vittu kunnon vittu. Kaatopaikka vittu. Teet näille jotain. Joo, siis varmaan niin kuin just, että niin kuin tässä kyseessä ilmeisesti oli just, että oli muutto edessä ja sitten niin kuin kuulemma ei enää saa tuoda näitä seuraavaan kämppään. Muija vittu vie vittu. Niin. Tää on hyvä, tää kanava on hyvä paikka kaataa näitä. No niin. Fighter, taistelija. Jos tiedätte kuka on Mickey Ward, niin se kertoo Wardin veljeksistä, että Mickey Wardin valmentaja Dickie Ward oli sitten taas tota kauhean narkkari ja sitten Christian Bale hän sai sitten vihdoin viimeinkin tästä elokuvasta sen Oscari. Ja kyllä, helvetin, varmaan viimeisempiä niitä ihan oikeasti helvetin hyviä nyrkkeilyelokuvia, jos ei lasketa Creedia mukaan. Se oli hyvä se Rautakaupunki. Se... Oli. Se oli vittu, niin, se oli kova. Mutta... Niin, se on saman. Se on niin, vähän sama kuin. Mun mielestä mä niinku sekoitan aina tää niin. Ne kaksi. Muistaakseni mä oon tonkin nähnyt kyllä. Mutta tää kyllä siis tää Christian Bale meni taas tähänkin leffaan lahdottaa 15 kiloa itteensä ja veti itteensä ihan narkin näköiseksi niinku ihan kunnon niinku näytteli todella hienosti ja oli Oscarin ansainnut. Helvetin hieno elokuva, suosittelen. Meidänkin pitäisi tehdä semmoinen leffa, missä mä näyttelen, että pitäisi laihduttaa 20 kiloa. Joo, onnistuu. Twin Town. Hei, mä en ole ikinä nähnyt tätä. Siis mä muistan tämän leffan. Ja tää on vähän niinku... Siis tämähän on vähän niinku Trainspotting. Vähän niinku Trainspottingin kopio, mutta... Ja siis mä muistan, siis tää on Danny Boylen tuottama. Tässähän oli tota... Kato, hetkonen, ketäs tässä nyt näyttelee? Tässähän on toi... Ei vittu. Ei, toi on vaan saman näköinen. Joo, mutta niinku Walesin Trainspotti, niin se lukee, mutta siis mä en muista ikinä nähnyt. Mä sen nähnyt ja mun mielestä se ei ollut todellakaan. No niin, mäkin vähän ajattelin, että... Ja sitten Dario Argento näitä julkaisuja, eli Fenomena, missä näytteli Jennifer Connelly. Ihan ok, 84 valmistunut. Mutta jos tykkää Argentosta ja niinku, joo, tää on näitä makunipoistojulkaisuja, niin en mä en oikein tiedä. Niin. No joo.
aivan mahtava filmi. Mun mielestä ehkä niin kuin, 2000-luvun parhaita elokuvia. Joo, ja sitten Winding Refnin varmaan paras filmi kyllä. Ja siis Drive, mikä ei esittelyä kaipaa. Ryan Goslingin paras aivan filmi. Aivan vitun kova. Vitun tiukka filmi. Varmaan yksi parhaita soundtrackkejä. Vitun tiukka soundtrackki, kyllä. Ei sitä pääse mihinkään. Ja heitä on muoveissa vielä. Tämä varmaan kaikki haluaa arpajaispalkinnon, koska kukaan ei ikinä nähnyt. Mm. Ja sitten me päästiinkin Denis Villeneuvein ja Blade Runner 2049. Ui, ui, ui. Aivan saatana hyvä elokuva, tykkäsin ihan sikana. Mun mielestä tekee kunniaa sille alkuperäiselle elokuvalle. Ja mä pidin tästä maailmasta, se on paskanen ja semmonen pölyinen ja semmonen, ja siinä leffassa tapahtui oikeasti ilkeitä asioita. Mä oikeasti pidin tästä elokuvasta todella todella paljon, ja Denis Villeneuve on mun mielestä 1000 kertaa parempi ohjaaja kuin Christopher Nolan. Ja ottakaa jätkä haltuun, kyllä. Sillä on ihan vitun hyviä leffoja. Ja, ja saa nähdä mitä Duna näyttää, koska me ollaan yli huomenna menossa katsoa, että siis siinä vaan niinku sä, kun tää, katsot tätä videoa, niin me ollaan varmasti käyty jo katsomassa sen, mutta niin kuin, vähän jännittää, minkälainen filmi sieltä on tulossa. Oi, oi, oi. Otetaan tästä, mä otan sitten Taru Sormusta Hirrasta VHS, joo. Mä voin ottaa tästä on näitä. Oi. Pimeän uhka, joo. Vedetään vähän noita. Mandy, hei, juu, no niin. Siinä, Mandy. Mun omasta mielestä noita Nicolas Cagein niitä viime vuosien parhaita elokuvia ihan ehdottomasti. Tykkään ihan sikana. Mä tykkäsin. Tässä oli vitu hyvää korea ja vitu hyvää kuvausta. Mä tykkäsin tästä värimaailmasta ja mä tykkäsin tästä tuossa soundtrackista. Ehdottomasti hieno elokuva. Kannattaa katsoa. Mä tiedän kyllä ihmisiä, jotka ihan vitusti myös vihaa tätä elokuvaa, mutta itse kyllä tykkäsin tosi paljon. Katsokaa. Hei, tosi slim coverit, tämmöiset UK-versiot Kill Bill 1 ja 2. No varmaan kaikki piti napata, kun mä huomasin, että toinen oli tässä vieressä. Kaikki nyt varmaan on nähnyt, että tämä jakaa aika paljon mielipiteitä Tarantinosta. Tosin, siis mä muistan, että mä inhoisin tätä 2 silloin, kun se tuli elokuva tästä. Mutta nyt kun mä oon katsonut sitä uudestaan, niin ei se ole huono. Ei, siis kun sä katsot ne peräkanaa, niin ei se ole huono elokuva yhtään. Niin kuin, että, mutta ehkä vähän pitkä, mutta siis tässä on paljon tosi hyviä kohtauksia, ja Uma Thurman on tosi, tosi cool, ja kaikki muukin on cool, ja hienoja. Se on hienoja taistelukohtauksia. Kyllä, että vähän mixed bag ehkä, mutta niin kuin, no, se on semmoista, että katsokaa, kyllä te olette sen jo nähnyt. Että. Jaha, se oli sitten Francis Ford Coppolan Apocalypse Now Redux. Hyvä elokuva, ei siinä mitään, mutta siitä on tullut parempi versio. Joo, ja 4K. Sitten, ja sitten kuvalaadulta niin paljon parempi. Ja tämä on kyllä semmoinen leffa kanssa, mitä omasta mielestäni ei kauheasti esittelyä kaipaa. Se kuuluu yleis sivistykseen. Muista, just toi DVD mulla oli. Ja sitten mä, niin kuin, siis se näytti tosi hyvältä silloin, kun se nosti. Silloin, kun DVD oli aika uusi. Meillä on aika vanha DVD. Niin. Sitten kun sitä katsoi niin kuin sitä, tiedätkö, niin kuin tuommoisella niin kuin, tiedätkö, taulutelevisiosta niin kuin isolta, niin sä katsoit, ei vittu, tässä on niin, niin paskakuva. Joo. Ja videotykiltä katsoa, niin ei vittu, tässä on paskakuva. Niin. Siis ihan vitu leukopalikkaa se koko kuva, koska se on niin pitkä leffa ja se oli yhdelle DVD:lle mahdotettu. Niin. Joo. Sitten mä otan vaikka pari täältä sitten. Että, no vittu, Charlien enkelit vastaa. No, tarviko Bondeista sanoa mitä? Näitä löytyy joka kirppareilta, näitä VHS ja ihan vitusti. Niin täyteen kyllä. Spavni sama on. Spavni löytyy aina. Hamiltonin ruottalaista filmiä. Sitten on meillä taas Joulupukin noitarumpu. Tää on varmaan semmoinen, mitä mä sitten videotallilähetyksen hakkaan vasaralla. Joskus sitten palasiksi. Ja sitten hei, löytyy aika mielenkiintoinen tapaus. Eli Robert Eggersin tää ensimmäinen kauhuelokuva The Witch. Joo. No, niin siis, mä olin alkuun, kun mä sen ekan kerran näin, niin mä olin vähän silleen, että ei vittu, että tää ei ollut kyllä kaksinen. Mutta sitten mä katsoin tämän uudestaan, niin vittu, mä tykkäsinkin tästä. Mä tykkäsin tästä siitä maailmasta, mitä ne oli rakentanut, ja siitä tunnelmasta. Tää ei varsinaisesti omasta mielestä ei se ole niin kuin kauhuelokuva, vaan enemmänkin thrilleri. Mutta tää on oikeasti, Eggers näytti oikeasti, mitä hän pystyy tekemään. Enemmän mä suosittelen tätä Eggersin seuraavaa leffa, eli Lighthousea, joka oli aivan mieletön tekellä. Siis mä kattelin ton telkkarista ja se tuli, koska mulla oli niin monet sanonut, että hei, sun pitää katsoa. Sitten kun lähtökohtaisesti mä olin sieltä, okei, tää on tämmönen uusi kauhuelokuva, mä en niin jaksa katsella. Mutta sit kun mä katsoin, se ei ollut yhtään semmonen, tiedätkö sä, semmonen jumpscare-filmi. Ei olekaan. Että, niin kuin, se rakentaa semmoista ahdistavaa maailmaa pikkuhiljaa. Siis kyllä tykkäsin tosi paljon. Oli hyvä. Kunnon saatana meini. Jaha, mä oon nähnyt tätä. Noniin.
mitäs siellä. Eli tää on sitten satimessa, eli mikä tän englanninkielinen nimi nyt oli? In the Bedroom. Tää on oikeesti vitun kova läppä, siis tää kertoo semmoista, missä tota... Miksi Taali rakastuu semmoiseen mimmiin ja sitten se mimmi on varattu ja sitten se mimmin äijä on vähän semmoinen sekopää ja se murhaa sen Nick Stahlin sitten. Ja sitten nämä vanhemmat, Tom Wilson ja sitten Sissi Pasekki alkaa kelaamaan, että mitä ne tulee sille äijälle tekemään. Okay. Ihan vitun kova leffa. Eräänlainen Vigilante-leffa kyllä, että semmoinen... En ole nähnyt, mutta kuulostaa ihan mielenkiintoista. On. Ja viiden Oscarin ehdokas, niin se kertoo jo paljon, että kyseessä on oikeasti todella laadukas elokuva. Wolfgang Petersenin suuri elokuva Troija vuodelta. Mitä 1900? Oliko tämä 2000 jotain? Tähän aikaan näitä alkoi tulemaan tosi paljon. Sitten Gladiatorit oli ja sitten näin ja sitten tämä jäi väkisin Gladiatorin jalkoihin. Ja sitten tuli toi Aleksanteri. Joo, ja sitten oli tää vitun Kingdoms of Heaven. Mutta siis mun nähdäkseni, siis mä oon tän kerran nähnyt elokuvissa, ei tää nyt varmaan vituttanut, kun mä kattelin, mutta mä en oo kokenut minkäännäköistä tarvetta katsoa uudestaan tätä. Niin, niin. Ja tämä ei ole yksi niistä kerroista tämäkään, kyllä. Okei. Mun seuraava. Hei, tää on kova. Onks sä tänne? X-Men Sheena. En oo nähnyt, kyllä. Vitun kova skifileppa. Tää on oikeastaan yhden huoneen elokuva, missä siis niinku tekoäly haastaa ihmisen, kun ne alkaa puhumaan toisille ja sitten jossain kohtaa sitten alkaa ne moraalirajat rikkoutumaan. Hei. Eli tää on oikeasti ihan vitun kovalle, että tää on parhaita yhden huoneen elokuvia, missä se käy niinku keskustelua ton robotin kanssa. Tää on ihan vitun hyvä leffa. Tehkää mun kattoo. Kato, laita. Tää kyllä on varmaan semmonen, mikä löytyy varmaan suoratoista. Mutta mä pistän sen syrjään kyllä, niin mä etin sen sitten sieltä. Hei, mä löysin kaksi Pasoliinin filmiä. Itse asiassa joo, Decamerone, tämä mä oon nähnyt, mutta tätä mä Canterbury Talesia mä en oo ikinä nähnyt. Nää on näitä Futura-filmiä. Totta kai se pitäisi, koko paska pitää kerätä, niin totta kai sillä se, voi olla jotain arvoakin. Totta kai se paras on hyllyssä. Salo. Ai. Yes. Salo on kyllä niin kova. Mutta Pasolini on tämmönen aika taiteellinen ohjaaja, että niinku ei välttämättä nyt jokaisen kuppi teetä, eikä varmaan muunkaan kyllä. Että, mutta joo, siinä olisi kyllä kovia nää. On varmaan jossain määrin harvinaisiakin. Tällä jatkalla on kyllä paljon ollut Kubrickkejä. Eli Hohto, oi. Full Metal Jacket. Kellopeli Appelsiini ja Spartacus, mutta eihän Spartacus varsinaisesti ole, vaikka Kubrick on niinku ohjaajaksi laitettu sinne. Se oli sinne, vähän niin kuin niinku, ohjaaja for hire, tiedätkö? Siis sehän tuli niinku tuotantoon mukaan, kun ne oli aloittanut jo kuvauksen, siis aika alussa kuitenkin. Joo, mutta mä sen verran ymmärsin kanssa, että Kubrick oli itse niinku jossain kohtaa ollut jopa sitä mieltä, että hän olisi halunnut nimensä pois siitä. Joo, ja siis Kirk Douglas palkkasi Kubrickin sitä tekeen, koska niinku, se oli tehnyt sen kanssa tuon kunnianpolun. Joo. Ja se, niin kuin se oli sanottu, että vittu, tämä on ihan vittupää tämä nykyinen ohjaaja. Mä haluan Kubrickin. Ja se luuli, että se pystyy ohjailemaan Kubrickia, mutta Kubrick oli ollut vielä enemmän paskapää sieltä. Vittu, en mä et sä mua määrää. Niin kuin, että, niin. Joo, ja sitten onhan tämä nyt eräänlainen esiosa tuolle Gladiatorille, että vähän sama juoni ihan siinä on. Niin. Että siis, mutta itse en kauheasti Spartakuksesta välittänyt. Pathfinder, en ole ikinä nähnyt ihan siis paskaa. Siis tämän oothan nähnyt. Sehän on, katsottiinko me tämän? Joo, katsottiin joskus. Se oli se vitun Conan klooni, missä ne menee sinne. Intiaani kasvattaa semmoisen vitun Conanin ja sitten sinne tulee noi viikingit sinne ja se alkaa antaa takaisin niille. Mutta ilmeisesti tämä ei ole kauhean merkittävä, tai, koska ei mutta se oli muistaakseni se oli se perinne. Jaa. Jaa, Batman Begins. Joo. Hei, mä löysin pari tämmöstä. Nää on ilmeisesti jenkkikasetteja. Night of the... Tää on muuten... Tää on klassikko, josta monikaan ei tiedä. Oikeesti hyvä. Mulla löytyy Blu-ray tästä. Siis Robert Mitchum näyttelee. Tää on 50-luvulla tehty, mutta tosiaan aikaansa edeltä. Se on semmonen niinku pastori, mikä niinku jahtaa sitä niinku pientä tyttöä. Se on niinku tavallaan semmonen myyttinen hahmo. Niinku. Se vaan niinku tulee. Vähän niinku Michael Myers. Tiedätkö koko ajan. Vaikea selittää sen paremmin tätä, mutta Night of the Hunter, niin se on tosi kova. Ja sitten, no tietysti, Little Shop of Horrors, Jack Nicholsonin eka filmi, Roger Cormanin tuotanto, filmi, joka kuvattiin, tiedätkö monessako päivässä? No. Oliko se kuudessa päivässä tai jotain? Tai kymmenessä, tai jotain sellaista niin kuin tosi vähässä päivissä, kyllä. Löytyy. Nyt mä löysin sen. Nyt mä löysin sen kolmannen haasteen siitä. No niin, joo. Eli Wham Bang Thank You Spaceman. Eli tää on joku erottinen komedia ilmeisesti. Löytyy hyllystä. Löytyy varmaan joo. Tää on vielä mukavan pituinen, 75 minuuttia. Joo. Nyt me saatiin Apassille seuraava jakso niin kuin valmiiksi.
esitellään se kohta, noniin, kaikki ne kolme. Joo. Eli ne oli mä esittelen siinä. Tästä vaikka kuule asfalttisoturi. Onko ikinä nähnyt? En oo! Onkohan tää se leikkaamaton versio? On, on. Sehän eikö tää on se leikka? Ei, ei oo. Siis ei, tää on se leikka. Joo, joo, tää on se leikka. Siis tää missä on suomeksi teksti. Joo. Se missä on englanniksi teksti, niin se Slippery Cover versio leikattu. Mutta tää on ihan... Mä oon aina tykännyt näistä Slippery Cover. Kaikki vihaa näitä, mutta mä tykkään. Mä oon musta niin tosi tyylikkää. Niin. Tää mulla oli, siis oli pitkään tää DVD, ei oo enää, mutta niin kun nyt nykyään on Blu-ray. Ja nythän tulee muuten 4K-boksi tulee näistä kaikista. Mutta eiköhän toi DVD voi mennä eläkkeelle siinä tapauksessa. Tää on semmonen... Mä kaksi ekaa kautta katoin. 2-4 sarjaa. Ja siihen se sit jäi. Mua alkoi vaan puututtaa. Tää oli vaan eri paikkaa mennään ja ollaan taas 24 jaksoa siinä. Mä en tiedä, tää on ilmeisesti Lontooseen sijoittava 12. Tässä ollaan ilmeisesti 12 tuntia sit liikkeellä. Et ui vittu. Joo. Jack Bauer. Se kyllä tietää, miten saadaan ihmiset puhumaan. Joo, kiveksiin vittu. Lyödään vittu sähkö. Otetaan pari mainstreamia pois. Drag Me to Hell. En oo muuten ikinä nähnyt Sam Raimi. Joo, tiedän. Impossible, Mission Impossible, Tom Cruisen filmi, kaikki on nähnyt, että nähtiin elokuvissa ihan ok agenttitrilleri. Eikö se ollut, Koppola? Ei Koppola, vaan ton... De Palma. De Palma, no. De Palma, ihan jees. Nyt sitten Serrano-perhe, joo, me käytiinkin jo sitä läpi. Sitten Merlin. Tää on ilmeisesti ollut TV-sarja tai minisarja aikanaan. Kestää vittu 3 tuntia. Tässä on muuten Rutger Hauer. Ajaa. Joo. No niin. Sam Neill, Rutger Hauer, Helena Bonham Carter. Tässä on aika kova. Isabella Rossellinikin vielä, Martin Shore. Mutta hirveetä paska. Mä muistan tämän, yritin katsoa silleen, että ei vittu. Vuokrattiin, joo, älkää kattokaa. Mutta siinä sulla on hyvä. No niin, siinä. Denis Villeneuve. Yksi sen parhaita elokuvia taas. Todella, todella. Silloin se tuli se... Interstellar tuli samana vuonna, niin, muistaakseni. Joo, niin tuli. Joo. Mutta tää kyllä pyyhkii ihan persettä vittu Interstellar, ihan vitusti parempi. Kattokaa tää leffa ajatuksen kanssa. Ilman muuta, siis suosittelen myös kanssa, että niinku ajatuksia herättävä science fiction elokuva. Ja siis semmonen, siis niinku ehkäpä realistisempia tommosia, niinku, miten tapahtuisi kun tiiäksä, ufot saapuu. Niin, Oli kyllä kova leffa. Joo. Pitäisi katsoa joku päivä uusi. Mulla on tässä joku tämmöinen tukkakauhua, pahan yhteys. Eli siis tukkakauhulla tarkoitan näitä aasialaisia. Joo, joo, missä on musta naama. Niin, on tämmöinen pitkätukkainen haamutyttö. Niin, joo, Ji Won Kim ohjaama. Onko tässä korealainen? Joo, no en tiedä. En ole nähnyt, mä en tiedä tästä mitä. Tiedätkö sä, siis pitäisikö mun katsoa tämä tämmöinen, tiedätkö sä tästä? Ei. Me ei ole kyllä varmaan tukkakauhuistavia kyllä. Aha, Argenton Suspiria. Joo. Oh, Jessica Harper, no nähty on. Joo. Mitä mä nyt on mieltä? Ja ihan paska, onko? Siis kuvanlaatu. Onko? Joo, okei. Okay. No, sitten ei kannata edes vaivautua. No, kaikissa noissa futureissa noissa on nykystandardilla aika paska kuvanlaatu. Mutta vedä sieltä vaikka Tenebrea siihen. Joo, Tenebrea kanssa, niin tämä Argenton, tämä John Saxon tähdittämä elokuva. Mitä tässä nyt voi sanoa? Ihan ok, mutta mä en oo Argenton kaikista suurimpia ystäviä. Joo, sama juttu. Hei, joku tämmönen VHS, mä en tiedä mistä maasta tää on. Tää on Anchor Bay VHS. On muuten erikoinen. Kummallinen, kanssa. Joo, siis tämmönen niin kuin pieni... Joo, semmonen ihme pyöree. Pieni turvonnut molokansi. Joo, tää on kyllä tosi erikoinen. Joo, ehkä tän kannen takia, kotelon takia mä voisin kyllä pitää. Hammer Collection, The Mummy Shroud. Ja tosiaan NTSC-video tässä on kyseessä. Se on muija väreissä ja... Joo, tai toi muumi on mustavalkoinen, muija on väreissä. Ja tosiaan niin Anchor Bay, mä en edes tiennyt, että ne on videolle julkaissut, mutta ilmeisesti on se. Tosi erikoinen kanssa. Joo, ei pistetään. Kuule, ehkä hylly jo. Jaha. Last Caution. Tää on ilmeisesti joku aasialainen draama ja mä oon näitten niinku Ang Leen ohjaama, okei. Okay. No niin, nyt 152 jo antaa. Ihan Serrano perhe. Ja sitten viimeiseksi multa tulee tästä. Oi, Blade Runner. Ei kai tähän voi niinku, tarviiko tätä sanoa? Ihan se, mielettömän upea elokuva. Parhaimpia.
Mutta tää ei oo niin hyvä päivä, jolloin maailma pysähtyy Keanu Reevesin. Se alkuperäinen on vitusti parempi. Ihan vitusti parempi. Siis täysin turha remake. Joo, täysin turha remake. Joskin... Ja sehän tuli suoraan Suomessa videolle kanssa. Se ei edes mennyt elokuvateatteriin. Mun mielestä me oltiin kattomassa elokuvissa. Olitteko? Joo, melko varmaan siitä, että oltiin kattomassa. Oltiin sillä, että vittuko oli turha. Okay, joo. Mutta joo, ihan, on en sinne jotain hienoja kohtauksia, mutta niin kuin, ei paljon muuta. Jaha. Ja sitten Liam Neesonin omasta mielestäni viime vuosien paras elokuva, eli tämä Taken. Ja näin jatko-osat voitte sitten ihan suosiolla unohtaa. Mm. Tämä ykkönen on ykkönen ja omasta mielestäni niin kuin paras semmoinen, missä mennään, isi menee hakemaan tyttöä kotiin, jos ei lasketa Kommandoa tietenkin. Niin, tietysti. Se on ihan omaa luokkaansa. Ja sitten tässä on myös omaa luokkaansa VHS. Jack Nicholson yksi lensi yli käen pesän Milos Formanin filmiin. Elokuva, joka ei välttämättä, niin kuin tääskään mä sanon tätä, mutta niin kuin, ei varmaan esittelyä kaipaa. Eli yksi hienoimmista draama-elokuvista. Milos Foremanin paras elokuva. Kyllä, omasta mielestäni. Parhaimpia draamoja, mitä on. Kyllä. Tai oikeastaan draamakomedia. Siis, tämä on hirveän hauskaa. Mutta sitten se loppu. Niin. Loppu on kyllä traaginen. Kyllä, siis, ja vituttaa kyllä, niin kuin niin. Tekee oikeasti se mimmi on paha. Joo, Ratchet. Ratchet. Se mimmi on oikeasti paha. Siis, että Lock, Stock and the Two Smoking Barrels. Itse laskeskelin, että Guy Ritchin tämä ja Snatch. Mm. Siinä saatte valita. Saat valita, ne. Kumpi niistä se on paras. Ne on oikeasti ainoita neljän tähden elokuva. Tämä voi olla jopa 4,5 tähden elokuva. Tämä on aivan käsittämättömiä tapahtumia, mitä tässä elokuvassa niin kuin lähtee vyöryämään. Ja todella upea elokuva. Mulla, kannattaa katsoa. Mulla on tuosta leffasta tosi hyvät nostalgiset muistot, koska siis mä olin Intissä ja siellä, se oli semmoinen varuskunta elokuva, että me siellä ei ikinä näytä mitään muuta kuin paska. Mutta yhtenä päivänä siellä oli toi, että jaha, mennäänpäs katsoa. Mä en tiennyt sitä yhtään mitään ja muutenkin oli täyttä paskalla Intissä. Sitten menin katsoa. Oi vittu, kun oli hyvä filmi, satana, penkit oli ihan täyttä puuta ja vitun paskat penkit, mutta siis leffa oli tosi hyvä, siis jäi hyvin mieleen. Blackout, tää on kanssa niinku kirpputorien vakiotavaraa, mulla on se Junomedia-versio tästä ja no, mä en muista, onko mä ikinä kattonut tätä elokuvaa. Mä oon joskus nähnyt ja ei ollut kyllä mitään sanottua. Tässä on Trey Parker ja ton, siis toi, kukas tää on? Matt Stone, se elokuva, eli ennen South Parkia tehty Cannibalten musikaali. Tässä on Troman julkaisema VHS-kasetti siitä ja ihan hauska videofilmi tämä on kyllä, jos et ole nähnyt niin. Tässä on sitten tää Classic Monster Collectionin Boris Karloffin näkemys muumiosta, eli Mami. Niin. Mutsi. Mummi. Niin, mitäs, klassikko. No. Ei kai siinä muuta voi mutta viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisempänä, me otetaan Godzilla bingo tästä, että otapa siitä, mä otan tästä, oi Godzilla 85! Godzilla ja The Sea Monster versus Sea Monster. Godzilla vastaan Megalon. Godzilla vastaan Gigan. Joo, eli tässä on hieno muuten, jos olisi VHS, niin. Se olisi kyllä hieno paketti. Kyllä. Niin, siis mutta nämä on varmaan taas näitä jenkkiläisiä. Ontario, nämä on Kanadasta, joo. Ne on kanadalaisia versioita Godzilla-elokuvista. Aikamoisen... Tämä olisi kyllä vittu, siis hieno paketti. Siis sillä, jos olisi vielä VHS-aikaa, niin varmaan pitäisi. Ehkä siellä joku katsoja toivoo näitä tuonne arpa ja spottiin, mutta hienot kannet näistä näyttäisi olevan kyllä kaikista. Mä tykkään sitten, on niin kuin tällä yhdenmukaiset. Sillain, niin kuin, joo. Joo, hei! Eli... Yes, kiitos Apassi. Ja mitäs me nyt otettiin sitten? Apassille haasteet tulee nyt tässä. Eli Koremanin Dead Sportti. Sitten Night Vision, siis Spring, ajan sen kattoo ja mä luulen, että tää on ainoa semmonen vähän vakavampi. Ja sitten tietenkin tää Wham Bam Thank You Spaceman. Wham Bam Thank You Spaceman. Ihan 75 valmistunut eroottinen komedia. Ja aion nää kattoo ja seuraavaan jaksoon tulee nämä kolme. Hyvä on. Ja hei, todellakin kiitos Apas, että autoit mua tässä unboxaus urakassa. Tässä alkaa selkeä perse puuttua. Ja hei, kiitos sinne katsojille, että jaksoit katsolla tänne asti. On aina ilo esitellä näitä tämmösiä aarteita, joita siis katsojat lähettää, että niin kun, jos sulla on tämmösiä potteja, niin heitä tänne viestiä, niin kai me taas unboxataan sitten. Hei, jos tuli tosiaan, muista siihen kommenttiin pistää, että jos haluat arpajaisiin näistä jotain toivoa, niin pistä sinne kommenttiin ja pistä tykkäystä, jos tykkää tämmöisistä unboxausvideoista. Ja tosiaan, niin muista tilata kanava, jos ei se ole vielä jo tilattu. Me tapaamme seuraavalla kerralla sitten ja nyt minä toivotan sinulle oikein hyvää illan jatkoa tai päivän tai aamun tai minkä vaan.
Morjes. Morjes.